Noniin. Se on vähän flunssaa, niin on ollut huono tehdä tätä videoa. Tässä on nyt toi Minionsin silmä. Eli silmä on kanssa tehty tällä, että on 9 pylvästä. Eka kerros, sitten on 2 jokaiseen. Sitten on 2 pylvästä, 1, 2, 1, 2. Ja sitten on tää uloin kierros on taas 2 pylvästä ja 1, 2 ja 2 pylvästä. Eli tää pysyy tämmöisenä lättynä. Eli tää on se silmä. Ja sitten tulee tähän tämmönen pienemmällä koukulla virkattu. Tää on virkattu 9 pylvästä. Ja sitten on kiinteitä silmukoita 2 jokaiseen. Sitten saa sitten laitettua tähän. Sitten noi rillit, tai mitkä noi. Ne jokut kaukoputket vai mitkä. Tässä mä teenkin tän toisen. Sitten tulee tämmönen. Tarkentaisko nyt sitten. Tämmönen. Tehdään tähän pylväitä, mutta otetaan vaan tästä silmukasta nyt tää etureuna. Tehdään tähän pylväitä. Taas silleen, että otetaan tuolla 3 ketjusilmukalla ja siihen samaan pylvään. Tehdään 3 pylvästä yksittäin. Ja vaan tähän ensimmäiseen lenksuun tosta. Kolme pylvästä yksittäin ja sitten seuraavaan 2. No, nyt tän saa sitten etelästi käännettyä tänne ylös. Sitten koko kierros ympäri. 3 pylvästä ja 2 samaa. 3 pylvästä ja 2 samaa. Noniin. Siitä on tehty viimeksi 2 samaan. Tehdään tonne ja 1. Kuten varmaan olette huomannut, niin mä en ole ihan niin tarkka näiden juttujen kanssa. Enkä käytä yleensä ohjetta. Sitten kiinnitetään tää tänne kiinni. Tehdään se piilosilmukalla. Tää on tämmönen kuppi nousee tästä. Sitten tehdään 1 ketjusilmukka. Ja sitten ruvetaan tekemään kiinteitä silmukoita. Ja nyt ne kiinteät silmukat tehdään tähän ylempään. Et tän kun ottaa näin. Äsken tehtiin tähän ekaan, niin nyt tehdään tänne taakse. Tehdään nämä kiinteät silmukat. Ja nyt ei enää tehdä lisäyksiä, vaan nyt tehdään vaan näitä 1 yhteen. Ja saadaan sitten toi niinku kiikarin toinen puoli ja sitten tehdään ton. Ei lisäyksiä. Noniin, täältä tulee kierros loppuun. Loppuisiko se tohon vai tonne seuraavaan? Nyt tuohonkin vielä 1 vai saako? Sitten taas, nyt tehdään niinku sit, tää tulee tähän tämmöiseksi ja tehdään sitten tonne alaspäin. Otetaan taas toi taimainen lanka vaan tuolta 3 ketjusilmukkaa. Sitten ruvetaan tekemään pylväitä, ei taas mitään lisäyksiä. Tehdään taas vaan pylväitä tänne toiseen. Kierros ympäri. Sitten saadaan se taitettua tänne. Noniin. Täältä tulee viimeiset silmukat tähän. Pylväät.
Sitten piilosilmukalla tonne kiinni. Ja sitten muistakaa leikata pitkä tää lopetuslanka, niin sillä saa sen sitten kiinni tonne pipoon laitettua. Tästä tän saa sitten kätevästi tälleen käännettyä tämmöiseksi. Onks nää kiikarit?